Hei, kiinnostaisiko aloittaa kullanhuuhdonta harrastus, mutta et oikein tiedä, että miten. Tällä videolla mä ajattelin näyttää, että mistä kannattaa lähteä etsiä ja mitä tarvitaan, jotta se voit lähteä etsimään. No niin, eli aloitetaan ihan perusteista, että mistä kulta on tullut maan pinnalle ylipäätään, tai pikemminkin mistä kulta on tullut tuohon pohjahiekkaan, minkä päällä me kävellään. Ja pitkä tarina lyhyesti, niin rapautumisen tuloksena pohjakalliosta, mutta että miten se sinne pohjakallioon on tullut, niin käydään siitä nyt pikaisesti läpi tämmönen hyvin yksinkertaistettu versio. Ja joo, eli jos kuvitellaan nyt sivulta päin, niin pohjakalliota, meillä on joku todennäköisesti jotakin tämän tyylistä pohjakalliota ja piirretään siihen päälle vielä vaikka tuossa on pohjasora, joka on jääkauden jälkeen siihen tullut. Ja tai voisi olla myös tietyissä tilanteissa paljon vanhempaakin kuin jääkautta, tai todennäköisesti tilanne on se, että siellä on monen eri jääkauden lajitteet päällekkäin. Mutta jossakin paikkaa sitten pohjakalliossa on kirjaimellisesti melkein voi sanoa niin kultasuoni, mikä tarkoittaa, että siellä on tämmöinen halkeamo, jossa on kultapitoista malmia. Kun siihen on halkeama syntynyt ja valtavan paineen ja tämmöisen alla, niin siinä on hydrotermiset liuokset imeytynyt siihen rakoon ja kovettunut. Ja ne on samalla imennyt sitä ympäröivästä kivimassasta kultaa siihen. Ja kun se on kovettunut ja muodostunut kvartsiksi, niin se kulta on jäänyt siihen vangeiksi siihen. On näitä muitakin prosesseja, mutta pitkälti tarina on aina sama, että siinä on nämä hydrotermiset liuokset niin kuin se avain. No miten sitten tämä on tästä päätynyt eteenpäin? On se, että esimerkiksi tapaus 1, joka on sanotaanko, että nämä kaikki tietenkin vaatii tietyn näköistä rapautumista. Ja tapaus 1 on se, että jääkausi on esimerkiksi raastanut tätä kalliota johonkin suuntaan. Ja se on irrottanut tuosta emäkalliosta ihan samalla kuin minkä tahansa malmin etsimisessä, niin kultapartikkeleita tänne soraan. Ja tällä tavalla ne on päässyt tämän, tavallaan tämmöisen ensimmäisen vaiheen rikastumiseen, tai ehkäpä sanotaanko, että on vasta puhjennut pinnalle nämä kultapartikkelit, mutta ne ei ole vielä sen kummemmin rikastunut, ne on todennäköisesti hyvin isossa maamäärässä ja vaikeasti löydettävissä sinänsä. Ja sitten tulee seuraava vaihe. Ja tämä on se mikä niin kuin eniten meitä kiinnostaa ja eniten määrää sitä, että mihin se kulta on sitten lopulta päätynyt. Et nyt kun sanotaan, että täällä on vielä täällä maanpinnalla vielä ollut täysjäätikköintyminen menossa ja täältä on päässyt purkausvettä sitten tulemaan, kun jää on sulanut, niin se on näitä hiekkoja tässä siirrellä ja tehnyt uomia, ojia ja tämmöisiä. Ja kulta painompana ei liiku tietenkään yhtä helposti kuin se muu sora, mikä tarkoittaa, että se ottaa aina lyhimmän reitin, tai välttämättä ei liiku ollenkaan. Mikä tarkoittaa silloin, että nämä kultapartikkelit on alkanut kokoontua samoihin kasoihin, samoihin paikkoihin toistensa kanssa ja muun mahdollisen painavan aineksen kanssa. Ja esimerkiksi kun meillä on, otetaan tämä klassinen esimerkki tähän nyt, että nyt kun meillä on joki, joka virtaa tuohon suuntaan, ja sanotaan, että meillä on jossakin täällä on iso alue soraa ollut, missä on ollut kultapartikkeleita.
Ja nyt kun tämä joki on kuljettanut tätä maata tästä läpi, nämä partikkelit on tästä lähtenyt kulkemaan, mutta ne ei kulje näiden niin kuin pitkän kaavan kautta, vaan ne ottaa käytännössä lyhimmän mahdollisimman reitin jokea pitkin ja kasautuvat aika lailla näihin jokien sisämutkiin ja paikkoihin, missä virtausnopeus on ollut kaikkein pienin. Joten tämmöiset paikat on niin kuin, oikeastaan tuolla. Nämä paikat on niitä parhaimpia, mitä niin kuin on hyvä etsiä. Ja joo. No sitten, miten, nyt kun, jos mennään näillä premiseillä, mistä me nyt sitten aletaan etsimään ylipäätään alueita, missä on tämmöinen prosessi pystynyt tapahtumaan? No, sehän on se miljoonan taalan kysymys. Se on niinku periaatteessa varmaankin lottoamista käytännössä. Ja me voidaan toki miettiä, että mitkä voisi olla semmoisia prosesseja tai paikkoja tai alueita, missä tämmöistä voisi tapahtua tai olla tapahtunut. Niin nyt täytyy ajatella, että nämä asiat on tapahtunut miljoonia vuosia sitten jo. Ja se, miten me itse ollaan meidän niin kuin ajateltu tätä asiaa lähestyä, on, että me käytetään GTK:n Mankkamäärä-kartan kallioperäkarttaa. Ja se on varmaan tasan yhtä hyvää kuin se, että poimit pikkukiviä pihalta rapakosta ja nakkelit niitä kartalle, mutta ainakin meillä on joku perusidea sitten. Ja esimerkiksi katsotaanpa tästä vaikka niinku Lemmenjoki. Ja Lemmenjoella aina puhutaan viherkivialueen kullasta muistaakseni. Ja sillä viitataan käsittääkseni näihin kahteen, kohan se oli. Ja jos nyt täysin ignorataan, niin kokonaan unohdetaan nämä kivilajit ja keskitytään katsomaan näitä muita asioita, mitä täällä on, niin täällä on siirrysvyöhykkeitä ja erinäköisiä halkeamia pohjakalliossa. Näistä tulee heti ensimmäisen mieleen, voisiko joku näistä tai jossakin osassa näistä tai näihin liittyvissä halkeamissa olla näitä paikkoja, missä on kultamalmia. Ja sitten jääkausi on niitä sitten siirrellyt ja muut asiat on siirrellyt niitä, kun tämä on kaikki tietenkin oli jossain vaiheessa myös meren alla. Siirrellyt näitä maita ympärinsä täällä ja sitä myötä niin myöhemmin rikastanut ympärinsä erinäköisten prosessien kautta eri vuosisatatuhansien aikana erilaiset virret, jotka on kulkenut, on siirtänyt soraa eri suuntiin ja sitä myötä rikastanut pikkuhiljaa sen kullan sinne, missä se nyt on. Mutta tämä kallioperäkartta, niin tästä meidän lähtisin ensimmäisenä etsimään niin kuin paikkoja, missä on jonkinnäköistä niin kuin jotakin tapahtumaa. Se, että onko se kuinka hyvä niin kuin, tapa, niin no se on täysin kenenkin itsensä päätettävissä. No niin, eli nyt otan vaikka esimerkiksi tästä tämmöisen paikan, missä on Savukosken lähellä on melko ison näköinen siirtymä tai tommonen siirros. Täällä on myös muita halkeamia. Ja tässä näyttäisi olevan kaiken näköistä meininkiä vaikka kuinka paljon. Niin katsotaan tältä alueelta nyt sitten. Päätetään, että tämä vaikuttaa lupaavalta. Lähdetään etsimään, että mitä sieltä sitten nyt sitten voisi mahdollisesti, mistä sieltä kannattaisi lähteä etsimään. No, ihan ensimmäiseksi mä menisin sitten
Maanmittauslaitoksen karttapaikkapalvelu, mikä on melkoisen hyvä. Ja mennään täältä tuonne Savukoskelle. Ja se oli tämä alue aika lailla tässä nyt, mistä oli puhe. Ja tässä nyt heti ensimmäisenä jo tästä kartasta huomaa, että tässä on Maltion luonnonpuisto. Ja tämä alue niin kannattaa periaatteessa unohtaa välittömästi. Lupien saaminen käytännössä taitaa olla mahdotonta. Mutta kuvitellaan nyt, että tämä ympäröivä alue voisi vielä olla potentiaalista. No toinen asia, jonka me heti huomaan, täällä näkyy paljon metsätöistä johtuvia ojituksia sun muita, mikä todennäköisesti tarkoittaa nyt sitä, että täällä on tontteja. Joskin tämä nyt ei näytä niitä. Onko tämä sitten valtion metsää? Tai sitten se on niin iso tuo tontti tosta nyt. Toimiikohan tämä nyt kyllä? No nyt tuli. Joo, niin kuin näkyy. Täällä on tontteja ihan hemmetisti. Ja tietenkin periaatteessa yksityismaallehan voi mennä, mutta se vaatii tietenkin sen maanomistajan luvan. Ja samahan tietenkin pätee valtion mailla, että se tarvitsee valtion metsän, tai sen luvan, joka tietenkin myöntäjänä on Metsähallitus tässä tapauksessa. Mutta jos nyt unohdetaan, että siellä on ne tontit, sanotaan, että tämä olisi valtion metsää, niin seuraavaksi mä menisin katsomaan rinnevaraustuskuvia. Eli tämä on tehty ilmeisesti jonkinnäköistä keilausdatasta, ja mä en nyt muista mihin se ihan tarkalleen ottaen perustuu, mutta tässä toinen puoli normaalista mäen suunnasta on tummempi ja toinen vaaleampi, millä tavalla pystytään näkemään tämmöinen reliefi tästä maastomuodoista. Ja täältä meidän nyt pitäisi pystyä tunnistamaan semmoisia alueita, missä olisi missä yhdistyy semmoinen mielellään semmoinen alue, josta on paljon virtaa, vettä kulkenut ja maata on siirtynyt tämmöisten siirrosten läpi. Mikä tarkoittaa, että silloin on voinut vapauttaa kultaa näistä erinäistä alueista. Tämä äkkiseltään näyttää silleen vähän heikolta. Täällä on aika pieniä puroja. Nyt nämä vähän siinä, riittääkö näissä voima lähteä nyt siirtää kultaa tarpeeksi. Toki aikaahan on ollut paljon, että se täytyy pitää mielessä. Esimerkiksi jos katsotaanpa pari tunnettua aluetta vertaukseksi, vaikkapa aloitan jotenkin minun lempipaikasta, eli sieltä missä minä nyt kaivan. Eli niin tässä on tosiaan se, että tämä rinneväristöskartta täällä on resoluutio on tosi matala. Tästä ei meinaa oikein nähdä. Mutta niin kuin näkyy, tässä on aika isot nämä uomat ja täällä on paljon laskua. Niin kuin Lemmenjoen alueella muutenkin. Mutta sitten toisaalta täytyy aina pidättää mielessä se, että tämäkään asia ei ole ihan niin yksinkertainen. Koska jos katsotaan tätä viimeisimmää isompaa uutta aluetta, joka on löytynyt, eli Mäkärää, niin täällä ei oikein näy mitään semmoista kunnollista siirtoa ollut, mikä täytyy todennäköisesti tarkoittaa sitä, että jääkaudet on pyyhkinyt mennessään ne alkuperäiset, mistä ikinä se kulta on vapautunut tällä alueella, että se on vaan nyt sitten hierottu ja levitetty tähän ympäristöön, tai tämä on minun teoria tietenkin, nämä kaikki on minun teorioita, jotka perustuu siihen, mitä me on lukenut ja itse päätellyt ja loput kuvitellut. Mutta niin kuin sanottua, niin tämä on vaan todennäköisyyksien parantamista, jos näin voisi sanoa. Mutta mennäänpä takaisin sinne Savukoskelle. Ja tästä jos nyt ei tuo kattelee, niin jaha, miksikäs täällä resoluutio tippuu? No niin. Katsotaanpa vielä kerran täältä maankaverista, että missä kohtaa nämä siirrykset nyt oikeastaan on. Eli se on Vuosipajan aapa. Ja missä on Vuosipajan aapa? No se on keskellä tätä hässäkkää. Tämä on todennäköisesti jonkinnäköinen melko vetinen paikka. Siinä menee kyllä puro tuossa keskellä, mutta
Miekkaoja. Se ei ihan hirveän houkuttelevalta näytä. Tätä voisi yrittää, mutta me epäilen, että tämä alue on sen verran märkä, että täällä joutuisi kaivaa todella syvälle. Eli maanpinteen paksuus voi olla niin kuin käytännössä tuommoisen kevyen testaamisen kannalta liian paksu. Se ei vaan tule onnistumaan. Niin. Katsonpaisiko tässä lähellä jotakin järkevämpää tai semmoista, mikä toimisi esimerkin tapauksessa paremmin. No tässä voisi olla. Elikkä katsotaanpas tämä. Joo, tämä näyttää itse asiassa aika hyvältä. Näin niinku. Itse asiassa tosi mielenkiintoinen tämä reuna tässä, että onko tämä niinku laskenut järveen, kun se on tehnyt tommosen rantatörmän tavallaan. Eli tässä siis on todennäköisesti iso delta muodostelu. Mutta niin, katsotaanpa mitä tämä näyttää sitten taas tuolla Mankamäärässä. Missäs me nyt ollaan? Me ollaan Korkeavaara ja mikä tuo joki tuossa? Niemijoki. Mikäs tuo? Niemijoki, no se tuossahan se on. Korkeavaara on tässä. Katsotaanpa ihan huvikseen miltä tämä. No ei tämäkään huono ole. Tossa se on sama, jos kuvitellaan, että jääkausi on täältä päin pukannut, niin voisihan se teoriassa olla tänne työntänytkin. Käytän tätä esimerkkinä nyt sitten. Elikkä nyt kun me ollaan tässä, niin me voitaisiin tästä nyt sitten katsella, että tässähän on muutamia kohtia, jotka voisi toimia aika hyvin. Itse asiassa tästäkin tästä reliefikartasta jo erottaa, että täällä myös menee näköjään maastoteitä ja tuo on varmaan ihan kunnon tie tuo. Se on merkitty karttaan ihan punaisella. Niin. Tässä on aika mielenkiintoinen hässäkkä kyllä tämä. Että. Mutta tuo on selvästi ihmisen tekemä joku. Mahtaisiko olla siinä itse asiassa GTK on joku testikaivanto? Vähän sen näköinen setti. Niin, tosiaan seuraava asia, mitä mä nyt sitten katsoisin, että jos tästä niin silmääressä näyttää hyvältä, että on jotakin actionia ollut täälläkin itse asiassa. Itse asiassa tämä näyttäisi tulevan tuolta täältä puolen. No vähän enemmän ehkä. Nämä näyttää pikkusen. No en tiedä, katsotaanpa mitä se näyttää tuo korkeuskäyri. Jaa, no. Vähän sanoa. Joo, seuraavaksi mä kuitenkin tarkistaisin tämän niin kuin ilmakuvan näkökulmasta. Nyt sitten miltä tämä näyttää niin kuin kuivuu niin kuin veden näkökulmasta nykyisellä. Onko siellä vettä? No äkkiseltään näyttäisi, että tuolla on jotain rapakkoa on nämä. Että niin kuin se koehuudontakin onnistuu ilman sen kuempia ongelmia. Että ei tarvitse ruveta raahaamaan sitä soraa jonnekin monien kilometrien päähän porolle. Tuossa itse asiassa näyttäisi olla lompoloita tai jotakin. Enemmänkin, katsotaan vielä rinnanverstuksen kautta tämä. No. Joo. No sitten, nyt kun tämä alue on päätetty, sanotaan nyt, että me mentäisiin tonne. No, seuraavaksi me varmaankin valittaisiin täältä muutama kohta. Me tehdäänpä oikeastaan näin, niin mä otan tuosta kuvan. Liitän sen tänne. Laita vähän isommalle. Näin. No mitenkä täällä nyt sitten kannattaisi lähteä etsiskelemään. Nyt meillä oletushan on se, että jossain täällä on mahdollisesti ollut kulta. No meillähän luulisi tästä nyt ensimmäisenä tulisi mieleen, että ainakin tuolla että aika hyviltä paikoilta nämä. Mutta sitten täytyy pitää mielessä se, että kun tämä viimeisin uoma on todennäköisesti viimeisen jääkauden tekemä, että on mahdollista, että se, jos tämä on ollut luultavasti tämä kulta täällä joka on ennen viimeistä jääkautta, niin luultavasti se voi olla, että nämä samat uomat on virrannut täällä jossakin ylhäällä, esimerkiksi tuolla näkyy vähän tummaa, niin se voi olla, että se on ollut täällä joskus. Niin aivan hyvin ne voi olla ne pankit jossakin täällä, niin kuin aivan odottamattomassa paikassa, että pitää aina vähän katsoa tätä maastonmuotoa sillä silmällä, että ei aina ota sitä most obvious paikkaa tavallaan.
Mutta just niin kuin tässäkin nyt, jos tänne lähtisin, niin mä kävisin tsekkaamassa ainakin jostakin täältä. Ihan sillä oletuksella, että luultavasti jos täällä on ne ollut ne penkat, niin se voi olla, että sitten on tullut sekundäärikultaa. Eli toisin sanoen se on rikastunut täältä. Niin kuin, jos kuvitellaan, että tämä oli se vaihe 1 ja tämä on jo vaihe 2, niin tämä saattaa olla jo vaihe 3, kun se rikastuu nyt täältä tuonne alaspäin. Se mikä on täysin mahdollista, mikä on itse asiassa käsittääkseni muualla maailmassa melko yleistä. Ja mahdollisesti tietenkin täälläkin, kun ei ihan täysin ymmärrä näitä kaikkia juttuja vielä. Tämmöisistä isoista deltoista me en välttämättä lähtisi kovin etsimään, koska ainakin itsellä tuli semmoinen fiilis ensimmäisenä, että tännehän päätyy kaikkein kevyin tavara. Mikä on, niin kuin, ja kulta ei ole kevyyttä, joten se on luultavasti jäänyt paljon aikaisemmin, niin me ei lähtisi tämmöistä deltaa edes tutkimaan. Et me koettaisin keskittyä aina tämmöisiin mahdollisiin pullonkauloihin, missä paine on tippu. Esimerkiksi tässä on itse asiassa aika hauska, kun tässä on tämmöinen niin kuin kolmiomallinen, tämä kun se aukeaa tähän deltaan, niin jostain nimenomaan tästä kohtaa, missä paine on tippunut pois täältä. Ja se on alkanut tiputtaa painavaa, niin se on varmaan ensimmäisenä tiputtanut kullat tuo. Niin sanotaan, että tuossa on meidän 2 paikkaa, mitä lähtäisiin katsomaan. 1 ja 2. No niin, sitten seuraava vaihe olisi, nyt kun me ollaan päätetty nämä kohdat, niin vielä tehdään 1 tarkistus, joka on vähän semmoinen, ainakin Pohjois-Lapista tai sanotaanko Inarin kunnan alueella varmaan ihan, tai luonnollisesti myös Sodankylän kunnan alueella varmasti ihan hyvä tarkistaa, on nimittäin mennä kaivosrekisterin karttapalveluun ja katsoa, ettei tässä alueella ole valmiiksi jo kullanhuuhdontalupia tai muita kaivoksia. Kaivos niinku, kaivoslupia. Esimerkiksi nyt tästä nyt takia siltä, että aika tyhjän näköinen, että tässä ei ole sinänsä esteitä, mutta jos mennään katsomaan vaikka tuonne, jos nyt päättelisit, että no me Lemmenjoelle tai jonnekin, niin täällä on näitä, tässä on Ivalojoki ja Saariselkä-alue. Täällähän on ihan pirusti tämmöisiä pikkulänttejä joka paikka täynnä. Tätäkin kannattaa tarkistaa ennen kuin lähet, koska niille alueille, missä on näitä, niin ei todellakaan, sinne ei kannata edes yrittää mennä, sieltä saattaa tulla lähtö aika äkkiä. Se on jo varattu alue ja sinne ei paljon hyödytä enää lähteä etsimään. Toki jos niin kuin tässä katsoo tätä meidän lähialuetta, niin on tässä niin kuin, kyllä tässä ympärillä tilaa vaikka kuinka paljon. Että jos täältä nyt sattuu semmoisen hyvännäköisen paikan bongaamaan, niin miksei sinne voi lähteä testaamaan, ettei kai siinä mitään. Toki tässä on se nyt, että tämähän on Lemmenjoen-alue, joka on kansallispuiston sisällä. Että siinä me en ole ihan varma, kun siinä on vähän oudot ne ohjeistukset tämän kokeilemisen kannalta. Että siinä oli vähän hassusti, kun muistaakseni jossakin luki, että kansallispuiston alueella tuommoinen koevaskaaminen ei ole ihan niin sallittua. Niin miten se on sitten tarkoitus se valtaus tehdä? Se on pikkusen outoa. En ole ihan varma. Olettaisin, että siinä on vaan joku kämmi käynyt siinä ohjeistuksessa, mutta kannattaa aina kysyä tietenkin Metsähallitukselta tuosta asiasta varmojen vuoksi aina. Ja itse asiassa siihen tullaan ihan kohta muutenkin. Mutta joo, eli näyttäisi siltä, että tuossa Savukoskella ei ole mitään. Siinä meidän testialueessa, mitä ollaan kuvittelemassa nyt tässä. Ja nyt mä hukkasinkin sen vielä kaiken lisäksi. Se oli no ei, kyllä se piti olla kohdalla. Se ei vaan tässä kartassa nykyään näe. Tärkeämpi kartta. No. Niin, eli tässä. Niin tässä ei näy mitään varauksia, niin tää on ihan ok senkin puolesta sitten. Ja tässä itse asiassa nyt voi sitten alkaa jo vähän miettimään sitäkin, kun näitä karttoja tutkii, että mitenkäs tuo logistiikka, kun monesti tai siis sanotaanko näin, että kultaa kannattaa ehkä hakea sieltä, mihin on vähän vaikeampi kulkea, koska se, mihin on helppo kulkea, niin voi olla todennäköisesti on tongittu. No, tässä nyt tietenkin ollaan vähän siinä rajoilla, että kun vieressä on kylä ja mutta niin tässä voi sitä logistiikka katsoa, tuossa nyt menee punaiselle merkattu tie, mikä muistaakseni meinasi sitä, että se on henkilöautolla ajettavissa. Muistaakseni. Joo. Uskoisin näin, että sitä, niin se oli se määritelmä. Nämä mustat on sitten vissiin vähän raffempää teitä, että sinne ei nyt ehkä kannata ihan pikkukolfilla lähteä ajelemaan.
No niin, eli tässä on semmoinen ohjeistus, joka me saatiin Metsähallitukselta, kun kysyttiin. Ja siinä sanotaan, että pienen muutaman litran maanäytteen saa ottaa tutkimusluvalla, mutta jäljet on siivottaa ja peittää kuoppaa. Nimenomaan näytteen otosta pitää maanomistajalle ilmoittaa, muunlaista havaintoja voi tehdä vapaasti joka miehen oikeuksien puitteissa. No tuohon me en ota kantaa itse. Me oletaan, että tälle viitataan irtokivien poimimiseen. Ihan niin kuin GTK-kansannäytetoiminnan näkökulmasta. Epäilisin, että se on sitä. Ja tämä on vähän minun mielestä aika jännä tämä ensimmäinen juttu. Pienen muutaman litran maanäytteen saa ottaa tutkimusluvan, mutta jäljet on siivottu ja peitettävä kuoppa. Eli tämä viittaa siihen, että sitä kuopasta on mahdollista ottaa enemmän maata ylös kuin se muutama litra, mikä on tietenkin järkevääkin, koska eihän se ikinä, tai käytännössä tosi harvoin, jos ikinä, se kulta on siinä aivan pinnalla, että se voisi ottaa vain muutama litran hiekkaa sitten pintamaasta ja se olisi siinä. Todennäköisesti joutuu kaivamaan vähän ja suosittelisin vähintään lapionterän verran, koska jotta pääsee humusmaita ja niin tämmöisen perusheittomaan läpi ainakin. Ja joo. Jos alueella ei ole voimassa olevaa kullanhuuhdontalupaa, tutkimusvaiheessa löydetty kulta kuuluu maanomistajalle. Tämän vuoksi edes mitään sellaista pientä kullankeräilyä ei voi ilman kullanhuuhdontalupaa harjoittaa. Pienen näytteen voi tutkimusmielessä ottaa. Vähänkään isommat kaivotyöt eivät ole edes tutkimusmielessä sallittuja. Tässäkin on taas herää se, että onko tämä niinku... Tässä tietenkin viitataan siihen, että se et voi ruveta siellä rännittelemään ihan määrin kultaa, että todennäköisesti se epäilet, että sitä tässä niin on ajateltu. Joo, niin, että siis tämä ihan eka tietenkin viittaa siihen, että jos nyt sattuu tekemään sitä semmoisella huuhdonta-alueen sisällä jo, niin sehän on luonnollisesti sen kultaa. Eli siksi me sanoin, että niin ei kannata mennä. Ei sinne, se lähtökohtaisesti kuuluu niille. Mutta tämä kohta sitten. Pienen näytteen voi tutkimusmielessä ottaa. No, olettaisin, että tämä tarkoittaa koevaskauksen tuloksia ja indeksointeja. Eli sanotaan, että sä teet 3-4 monttua, niin se, jos sanotaan, jokaisesta löytyisi vaikka hyvällä tuurilla jotakin, niin se pidät tallessa erilliset putket, 3 putkea, jossa on eri määrä kultaa, niin silloin se pystyt niinku saamaan. Siis nyt puhutaan tyyliin hengettömistä, tai jos on oikein hyvä tuuri, ehkä jopa yksi kunnon hippu tai jotain, että me kuvittelisin, että se on vielä ok. Tietenkin Metsähallitus on tässä se niin viranomainen ilmeisesti nyt, että nämä on vähän tämmöisiä subjektiivisia asioita. Vähänkin isommat kaivuutyöt eivät ole edes tutkimusmielessä sallittuja. No luonnollisesti. Että ei siinä voi mitään ruveta hehtaarimonttuja kaivamaan eikä ruveta kuutiotolkulle rännittämään tavaraa. Tietenkin rännittäminen on lähtökohtaisesti kielletty tämmöisessä näytteenotossa, vain vaskooli ja käsityökalut käsittääkseni. Miinahärvän käyttö on geologinen mittaus ja sitä voi vapaasti tehdä. Niin, tämä kysyttiin sen takia, kun siitä ei löytynyt mitään tietoa. Me mietittiin, että no, ei se voi olla mitenkään rajoitettu, mutta siihen miksi me kysyttiin sitä, niin me löyttiin joku toinen teksti, jossa sanottiin, että se vaatii erillisen luvan, mutta se taisi viitata jonkinnäköiseen niin vähän rajumman kokoluokan geologiseen mittaukseen, jossa varmaan tehdään jotain porauksia mahdollisesti. Mä epäilen, että siellä oli taas semmoinen terminologia sekaannus. Kansallispuistoilla ja muilla suojilla on omat lakiperäiset määräyksensä, vain maata rikkomaton havainnointi on ilman lupaa sallittua. Käytännössä siis kuoppien kaivuun tarvitaan kansallispuistossa aina kullanhuuhdontalupaa tai malminetsintälupaa. Niin, eli tätä mä just muistelinkin, että jos sä haluat tehdä edes kokeellista huuhdontaa siellä, niin se vissiin tarvitsee hakea kullanhuuhdontalupaa, mikä on pikkusen hassua, että tuntuisi vähän niin kuin, että tässä mennään persiellä puuhun. Joo. No, ei siitä sen enempää, mutta periaatteessa... Joo. No sitten, mitä kaivoslaki sanoo? Tämä tuli siinä samassa liitteessä. Ja jokaisella on toisenkin alueella oikeus kaivosmineraalin löytämiseksi tehdä geologisia mittauksia havaintoja sekä ottaa vähäistä näytteitä, jos toimenpiteestä ei aiheudu vahinkoa eikä vähäistä suurempaa haittaa tai häiriötä. Joo, niin tämä ilmeisesti jatkuu tässä vaan.
Tai jotenkin asusti. Etsintätyössä vastaavan on ennen näyttäjältä aloittava tehtävä kirjaili ilmoitus etsintätyön kohteena olevaan alueeseen, etsintäalue, kuuluvat kiinteistön omistajalle ja haltijalle, jonka etua tai oikeutta asia saattaa koskea. Eli tälle viitataan nyt siihen, että jos ei menet sinne jonkun yksityisalueelle tai valtion metsään, niin sun täytyy sille maanomistajalle tehdä se ilmoitus. Ja se ei voi vaan mennä sinne. Että niitä pitää olla tietoisia, että sinä olet siellä ja mikä sinun suunnitelma. Ja itse asiassa tässä heti seuraavaksi sanotaankin, että ilmoituksen on siitä, että vetsintätyöstä vastaavan yhteys, eli tämä käytännössä on se, kuka vettää sitä perukkaa, jos on useampi ihminen. Etsintäalueen tiedot ja näytteenottoa koskeva suunnitelma, eli tässä on varmaan viitataan, että missä se on, mahdollisimman tarkasti. Ja näytteenottoa koskeva suunnitelma, tämä todennäköisesti viittaa vaan siihen, että minkä näköisellä työkalulla ja minkä näköisellä, kuinka paljon tai kuinka monta olettaisin. Suunnitelmatollisella tiedot käytettävissä välineistä menetelmistä, no siinähän se onkin. Näytteenoton aikataulusta ja tutkimuksen kohteena olevasta kaivosmineraalista. Simppeliä. No miten me nyt sitten lähdetään tästä tämmöistä purkamaan? Tehdäänpä näin, että nyt kun me ollaan tässä kartalla edelleen, niin me ollaan tehty sillä lailla. Katsonpa vielä tämän rinnovestuksen kautta, että me periaatteessa voitaisiin tehdä silleen, otetaan tuokin mukaan tuohon. Tällä pystyy muistaakseni piirtämään alueita. Ja tosiaan siellä sanottiin, että itse asiassa joo, sitä ei tässä sanottu, mutta se on aikaisemmin tullut, että sinne tulee ilmeisesti jonkin verran semmoisia ilmoituksia, mikä on tosi suurmittaisia. Että sulla on, näin karikoidusti, niin sulla on Suomen kartta ja Lapin kohdalla punainen tablet, tonne mä en etti kultaa. No ei se ketään auta, eikä se oikein mistään kotoisin. Sen sijaan me ollaan toimitettu niille tyyliin tällä piirretty tämmöisiä niin kuin lohkoja. Ja tämä tulostettu tai otettu kuvakaappauksen, itse asiassa mä voisin tehdä sen nyt silleen, että mä otan tästä kuvakaappauksen. Ja tehdäänpä tälle, että mä teen tähän Wordiin nyt vaikka. Eli se olisi tässä liitettynä kartaksi tänne siihen asiakirjaan, jonka se lähetät Metsähallitukseen. Etenkin tässä tapauksessa nyt kun ollaan täällä ja kuvitellaan, että tämä olisi nyt sitä valtion metsää, toisin kuin tämä on täällä yksityistä. Olettaisin. Jaa. No, tästä on vähän vaikea sanoa kyllä. Siinä on tommonen iso tontti nyt. Tai sitten se on jo valtion metsää. Mutta niin, joka tapauksessa niin oletettaisiin nyt, että se olisi valtion metsää, niin silloin siellä etit paikalla sen kyseisen alueen metsähallituksen tuon, onko se neuvontapistekö se oli. Ja toimitat sinne sen ilmoituksen sitten näiden karttatien kanssa. Mutta tämä itse karttahan tämmöisessä muodossa ei olisi riittävä, koska tästä ei pysty päättelemään vielä, että missä tämä on, tai ellei se ole hyvin perillä oman kuntonsa, niin siihen voi tietenkin laittaa toisen kartan, jossa on joku tunnistettava paikka, niin kuin tässä tapauksessa Savukoski. Tällä lailla. Nyt on tarvittavat karttatiedot siinä. No sitten mitä muuta siinä olikaan siinä, mitä tahtoo. Eli vastaavan yhteystiedot. No, mä oikeastaan kopioin tämän täältä. Eli tuossa luki vielä nuo. No niin, eli tähän tuli sitten tähän asiakirjaan vielä yhteystiedot. No sehän voisi olla ihan näin, ja varmaan sitten on mahdollisesti puhelinnumero siinä. Sitten mennään
eteenpäin. Itse asiassa nuo kannattaa olla tietenkin jotenkin vähän eri lailla. Käytettävät. Joku hetkinen, miten se sanotaan? Yhteistyö etsintäalueen tiedot. Etsintäalueen tiedot, no ne oli tuossa ylhäällä. Etsintäalueen tiedot. Laitan tähän nyt KTS-liitteet. Eli tälle viitattaisiin siihen, että ne on liitteenä. Ja näytteenottoa koskeva suunnitelma. Ja sitten tähän voin kirjoittaa, että käsityökaluin kaivetaan esimerkiksi näin yksinkertaisesti varmaan riittäisi. Tästä tulee kaikki tärkeimmät seikat esille. Ei ehkä ihan niin kuin maailman täydellisintä termistöä ole, mutta luultavasti tämäkin on jo paljon pätevämpi kuin se punainen täppilä se Lapin kohdalla. Tonne mennään etsiä kultaa. Niin joo, tossa oli tähän samaahan voi laittaa tuon aikatauluna on 7.7.2020. Onnenpäiviä valitaan seiskoja tietenkin. Tuuria saadaan mukaan. Ja katsotaan mitä muuta se oli. No voidaan tuhmainta puhdonta kulta. Niin, tässä viitataan nyt vielä siihen, että ei edes yritetä etsiä kovan kiven kultaa. Vaikka periaatteessa samalla menetelmällä sekin voisi löytyä, jos lähtee seuraamaan sitä malmiota takaisinpäin, mutta todennäköisesti siihen on aika heikko. Mutta periaatteessa varmaan tämä olisi aika lähellä minimiä, mitä tarvitsisi olla. Tietenkin jos on useampia henkilöitä, niin se voi olla, että ne pitää tähän listata myöskin. Ja itse asiassa ainakin me ollaan tehty silleen, muistaakseni. Ja miksi mulla on semmoinen muistikuva, niin kuin se olisi itse asiassa ollut, että se piti listata. Joo, no tässä tosiaan niin sanotaan, että tosiaan vapaamuotoinen sähköposti-ilmoitus riittää, eli periaatteessa voit koostaa tämän suoraan sähköpostiviestiksikin. Mutta minun mielestä on hyvä idea tehdä se tämmöiseksi asiakirjaksi, tallentaa pdf-ksi vaikka itselleen se, tai mihin tahansa nyt haluaa muotoa sen, mutta sitten se löytyy myöhemmin, jos haluaa. No, me ei tykkään arkistaa asioita. Ja tässä on vielä yksi mielenkiintoisuus, kun täällä lukee täällä, mitä Metsähallitukselta on tullut, että Metsähallitus on sopinut kaivosviranomaisen kanssa, että lähetämme heille tiedoksi tällaisesta etsintäilmoituksesta. En ole varma miksi, mutta epäilisin, että voisiko olla, että siinä kanssa menee vähän sekaisin isot ja pikkukaivokset. Vai tekisikö ne oikeasti toki sillä tiellä, että 1-2 naavapartaa käy mettässä lusikoimassa pari lusikallista hiekkaa ja vaskaa sen. Mä en ole ihan varma, mitä ne sillä tiellä tekisi, mutta periaatteessa tämä sitten lähetetään vaan eteenpäin ja mikäli siellä nyt ei mitään yllätyksiä nouse, niin sieltä yleensä on tullut kuittaus, että tämä on ok ja sitten ei ole kun alkaa valmistautua sinne paikan päälle menoon. Suositeltavat työkalut tietenkin tuonne, sitten kun meet paikan päälle, niin vähintään lapio, vaskooli, jonkinnäköinen hakko on ihan hyvä, ja rautakanki, jos sattuu olemaan isompaa kiveä. Sitten vielä loppukaneettina muutama tämmönen käytännön vinkki, kun menette sinne paikalle, ja oletetaan nyt vaikka, että se on jossakin kohtuullisen korvessa, niin ei kannata sitten jättää mitään roskia sinne ja siivoatte ne montut silleen, ettei niitä näe, eli peitätte. Ja tässäkin itse asiassa joo, hei, katsotaanpas tämmönen juttu vielä. Otapa oho, väärä nappi. Tehdäänpä tämmönen juttu, että tosiaan katsotaan vielä tämä, että kun, no niin,
joku pikkusen siedettävämpi väri. Eli jos kun sulla on maanpinta näin, ja sä lähdet sen montun tästä nyt kaivelemaan, sanotaan vaikka tommonen, tämä nyt on vaikka se pari lapion teräverta, eli noin puoli metriä, sanotaan vaikka niin. Sekä aika isoja. Tai riippuu tietenkin paikasta. Mutta tässä nyt on semmoinen juttu, että tässä tämä ensimmäinen 10 senttiä on yleensä. Vähän vaihtelee tietenkin paikasta, mutta ensimmäinen 10 senttiä on jotakin pintamaata, esimerkiksi humuksia tai turvetta tai mitä se nyt sattuu olemaankaan, niin, niin kannattaa ne nostaa niin täältä montusta, sanotaanko yhdelle reunaan. Ja sen jälkeen se kaikki soraa toiselle reunaan. Ja jos siellä nyt kiviä sattuu olemaan, niin voi nakella yhteen eri paikkaa vielä, että ne ei ole tiellä sitten kun lapioi takaisin näitä tavaroita. Niin tällä lailla sitten kun alatte peittämään sitä monttua, niin pystytte heittelemään soraa ja kiviä ja viimeisenä sitten ne turpeet tähän päälle, niin se maastoutuu tosi nätisti. Niin semmonen vinkki vielä. Ja sitten tosiaan niin tulipaikkojen kanssa tietenkin paikalliset säännöt, mitkä ne nyt sattuu olemaan. Ja siinä kanssa sama juttu, niin mitä pienemmät vauriot saatte aikaan, niin sen parempi. Ja se tietenkin vaikuttaa siihen, että myös muut voi jatkaa tämmöistä etsimistä, että ei käy niin, että siellä kylvetään roskaa ja paskaa ympäriinsä, niin pian se kaikki kielletään sitten. Ja sama juttu koskee metallin paljastin ihmisiä, kun sitä mennään ihmisten pihoille tai pelloille tonkimaan ja sitten jätään kaikki ne kuopat ja rautaramut levälle johonkin eikä siivota pois, niin sanomistahan siitä lopulta tulee sitten. Hei, jos tää oli hyvä juttu sinun mielestä, niin muistaan painaa tuota nappia tossa ja tilata tää kanava, niin tulee ehkä lisää tämmöistä settiä sitten myöhemmin. Mutta joo, ei kun hyvää onnea etsimiselle.